Pimeimpää vuoden aikaan on syytä alkaa laulaa, mitä kotipalvelut voivat saada aikaan. Lämpöä ja iloa, jännitystä, kauhua, valoa ja voimaa kirjat meille tuo. Koko päivän odotan, et ovi kello sois. Kumpaa kirjakassin parhaimman jo posti mulle tois. Pimeimpään vuoden aikaan on syytä alkaa laulaa, mitä kotipalvelut voivat saada aikaan. Lämpöä ja iloa, jännitystä, kauhua! Kotipalvelut kirjakassin teille suo.